ja Saari on taistun autossa. Tätäkin on vanhoja kilvanajajia. Kerranhan sulla oli jopa Formula kolmonenhan sulla oli kanssa. Ja ajoin Nikilaudan kanssa samassa lähdössä apparaa. Joo, formulakuski, että mähän ajoin kierroksen sille kerran siellä Ahvenistolla. Lähdettiin Pyynikiltä, jaetaan kohden tonne Särkänniemeen, jonnekä nämä kilpapyörät ehtivätkin jo mennä. Sä voisit tästä kertoa vähän tuota omaa ajohistoriaasi, minkälainen se on ollut. Joo. Kuopiossa on ajettu. Väinölle Niemellä. Niin. Joo. Jyväskylässä urheilupuisto. Romaniemellä. Ahvenistolla. Pernaussa. Jaa, Pernaussakin. Joo. Laitsissa. Joo. Niitä loppukin rahat. Siihen asti. Joo. Pernaussa mä oon kyllä Pernaussa mä muuten kävin. Sehän on ihan Berliinin yläpuolella. Niin on, joo. Laitakaupunki. Joo, sitä rataa ei enää näy. Mä kävin katsomasta rataa, mutta sitä se ei enää niinku tunnista sieltä. Se oli katurata. Joo. Rata siellä Pernaussa. Osa ajetta. Niin tässä on tapahtunut. Mä oon siellä Tsekkoslovakkissa ajoin Karvinassa ja sitten Unkarin Budapestissa ajoin. Niin sähän lähdit silloin heinäkuun lopulla lähditte Tsekkoslovakia. Joo. Me mentiin Saksan kautta, mentiin ekaksi tuonne Unkariin ja Itävallan kautta ja Unkariin. Ja se oli jo se menomatka aikamoista seikkailua, kun siellä ruvettiin kyselemään niin kuin rahaa niistä pyöristä pantiksi. Joo. Ja sehän olikin sitten tekemätön paikka sinne rajalla, mutta se onkin ihan oma tarinansa. Ympyrässä löytyy niitä tarinoita, ja kaikki on uskomattomia. Kyllä. Ja viimeinen M-setti, mikä ne on, niin se on mun salakuljettava. Ai kyllä. Salakuljettava. Joo. Ja aidassa on vieläkin reikä. Joo, eli tänään lauantaina täällä ohjelmassa on tämmöinen näytös, jossa meni 15 pyöreä ajeli johdetusti kaupungin läpi tuonne Särkänniemeen, jonnekin me ollaan nyt matkalla. Siellä on tämmöinen pyöräesittely sitten siellä Särkänniemessä. Varsinainen ajohan tapahtuu huomenna sitten tuolla. Järin pyörä on tossa. Joo, onko se sammunut tuohon? Siellä on yksi pyörä näköjään jäänyt. Jarnon pyörähän se kyllä on, niin. Mutta Jari, velipoika niin. Jari. Kyllä. Sattuneesta syystä sitten pyörän päällä, mutta se oli siellä. No niin, tästähän tulikin hyvä pätkä. Tästä nyt sitten, kun hauskaa. Jari tulee kilpapyörällä sitten pitkin katua yksistään ilman poliisisaa. Tässä se on vieressä nyt. Joo, Saarisen. Pystytkö kuvaamaan sinne? Jarnon velipoika sinne. Kyllä päästä hän kääntyy, kun... No mitäpäs muutahan on. Pitelee korvia ja ihmettelee varmaan, että miksi täällä on kilpapyörä. Mä veikkaan, että aika moni muukin ihmettelee. Sammuksetaas vai häipyksen ääni tonne? Sammu. En mä ainakaan kuule. Ei kun menee se tuolla, se ääni häipyy niin kuin se... Se on vähän pitkä ykkönen, että joutuu täällä on ihmisillä hyviä ilmeitä, kun katsoo. Joku katsoo vähän... Naama nyrpyssä ja joku hymyilee ja... Sä näet, tulee joku poliisivalon soittoja. Niin, on... joku piteli korvia tai monet piteli korvia. Jollain on kilpi unohtunut pyörästä. Kysy teiltä apua. Pysäytetään sitä. Ei se kuulu. Tarviitko työntöapua? Tarviitko apua? Työntöapua! Mä kuitaan, se lähti käymään tuossa. Aha. No niin, otetaan tähän vähän musiikkia tähän väliin. Siinä on hyvän näköistä pyörää rivissä, niin sellainen kappale kuin Walk Don't Run. We'll be right back.
Lasse on tuossa numerolla 62. Täällä on sen Matti, että tulee 101 tuolla kauempana. Parhaita moottoriurheiluselostajia. Terve. Terve. Mitä? Kerroin juuri, että yksi Suomen parhaita moottoriurheiluselostajia siinä. Ryhäsen johtaja oli siinä. Matti, säkin oot siirtynyt näköjään siviilipyöräilyyn. Joo. Kato, pystytään kun vanhenee, niin... Näinpä. Joo, Salosen Matti. Sitten on aika laittaa vähän fiksi tätä. Vanha klassikko on tämäkin tapaa. Salosen Matti, monin Suomen mestari. Let's twist the game. Ja Yhäsen Rouko siinä penellinsä kanssa. Mä uskien, että toi musiikki voi olla kyllä tehtää tekijänoikeusjuttuja. Pyynikillä 6 voittoa, katsoin tilastoja, niin ainoastaan olisi yksi keskeytys, eli vahvaa juttua. Olet 11-kertainen Suomen mestari, olet ajanut MM-sarjaa vuodesta 1963 alkaen, vähän tuli paussia ja sitten vuoteen 71. Olet siltä osin historiallinen kuljettaja MM-tasollakin, että teitä ei kovin montaa ole, jotka olette viidessä luokassa pisteitä
saaneet. Bruno Blumenthaler tulee tuossa mieleen. Mutta Matti, mitä Pyynikin ajot tuovat turkulaiselle mieleen? No totta kai, tämä on niinku hyvä paikka muistaa. Nyt muista tulee mieleen, kun päässyt tänne taas. Ei mä kaikkeen muista silti, että syntymävuosi on semmoinen. Ei oo, sehän oli se yksi vuosi. Mikä kilpailu on jäänyt parhaiten Pyynikillä mieleen? Kyllä se oli silloin, kun voitin Kent Andersonin, niin se oli semmoinen jollain niin kuin hyvä kilpailu. Ja luokka oli 125? 125. Kyllähän mä tietysti kaikista nautin, kaikista hoitoista. Joskus on just vähän niin huonomminkin mennyt, mutta mä olin ihan uskomaton siitä, että mä pystyin täälläkin voittamaan. Olet myös viimeinen voittaja Pyynikillä, se oli se iso luokka 506, mutta mennäänpäs tuohon vuoteen 1963. Silloin ajettiin TT-maailmanmestaruuskilpailuja, luokka, missä kilpailit, oli 50 kuutiota, ja kuinka ollakaan nappasit siitä pyrkijämerkkisellä pyörällä yhden M-pisteen. Mitä siitä muistuu vielä mieleen näin jonkun vuosikymmenen jälkeen? No kyllä se tietysti oli semmoinen niin sanottu tuurikilpailu, että monta pyörässä oli ajoin, että muun sattumalta toimisi, ja enhän mä hävinnyt voittajaa kuin pari minuuttia. Näin, muistatko, kuka muuta oli ykkönen? En muista enää. Se oli varmaan Honda. Anteeksi. Ei ollut. Oliko? No, selvä. Sitten olet myös ajanut Hortonilla, AISL:llä ja PSA:lla. Onko lähetys päällä? Mikä niistä sinun parhaiten istui käteen siellä Pyynikillä? Mä voin kukkia. Mutta Topi, Pyynikin ajoit. Minkälainen oli Pyynikin rata? Muistatko vuonna 1956, koska olet kuljettajista ainoa, joka sai ajaa tällä tamperelaisella kuttukivelläkin? No, kyllähän se samanlainen oli kuin nytkin muuten, mutta siellä oli hieman epätasasta minulla kiveä siinä Turkmannissa, joka ei juuri tarvitse ottaa, kun se juuri jäi. Muutenhan rata on ihan samassa Anteeksi. Mulle kirjahyllyssä jo viime pyhänä. Turkmanilta lähdettiin kohti Ruusentaalia ja kukaan tuu eteen. Ja heitti oli ihan äijässä ja mäkin muistan aina kun mä lähdin konttaan sitä rannalla. Kiitos. Olitte vielä tuossa. Ja siihen kukkuryhmään, mutta en päätä mikä kuva on ajanut pakoon. Mikä vuosi suurin piirtein? Siihen en päätä tarkkaa vuotta, se on se aiemmin. Joo, 61 tuli keskeytys ja vuonna 60, kun minä olin katselijana ja odotan siellä alhaalla, Topi, niin Topi ei enää aie siellä tullut, mutta miten silloin kävi niin? Kuinka paljon siellä vaihteella pelattiin? Mutta eikös tuolla, mitä pienempi pyörä on, sitä enemmän. Vanakoulun paikka tuolla Satulan takaa. Ei sitten ole isompi pyöri, että siellä on jo PSA-lakin pyörä. Niin silloin se, näytä mitä se on. Mujaa, joka kierros, jolla tää lähdettiin, niin mun ohittelemiä yläkäytyy tahmin, että lähdettiin. Ja näin, ja siitähän tuli Oriveden moottorikerron sitten ainoa kilpaluokan voitto, mutta meillähän on kyllä luettelokoneistakin voittoja. Ja mikä oli sitten Pyynikillä semmoinen kohta, jossa saatoit, jos piti jättää kanssakilpailijoita vähän niin toisessa, niin voi täällä joku jarrupaikka semmoinen, mikä oli sun vahva paikka siellä radalla? No
Helsingissä kyllä se oli vähän niin mulla semmoinen, että näkötaululla aloittaa ja vähän ennen muuttaa, niin se purkaisi vähän iltään ennen kuin minä, niin siinä se tapahtuu. Ja sitten tuonne, mä olen nyt mennä teidän minään, niin kaiken tosi silloin kun näettiin vuonna 62-63 EM-kisa oli AJS:llä mukana, miltä vauhti, kärkimiestä vauhti silloin tuntui amatöörikuljettajalta? Kyllä se oli ihan toisella, ei niiden päin. Ei siinä ole mitään, mutta meni paljon vuosina näki Thank you.
tähän. Mistä sieltä? Millä nimellä se löytää sieltä YouTubesta? Joo, mutta siinä on katso se ongelma tuon YouTuben kanssa, että toi kaista leveys on niin ahdas. Se huonontaa ehkä laatua, niin mä oon pyrstä. Ai joo. Ja tota noin, niin se ei... Mulla on sitä kuitenkin tällä kunnon matskua, niin kun ne, mä teen joskus koosteen sitten kunnolliset, ei kannata yhtään niin mä hätkähtää siitä, että se on ihan kyllä. Joo. Päivää oikein. No niin, terve. Eikö mennään sitten tehdään sitten saman tien haastattelu tässä tota... Ei, mä en sen takia tähän tulla. Ei, mutta tehdään nyt, kato kun tässä... Mulla on kone käytössä juuri ja tota niin Pesosen Marttihan tässä mulla on vierelläni. Pitkäaikainen kilpailija, sehän on ajanut tota, niin maapallo maailmalla siellä sun täällä ja tota, pisteitä on tullut kunta ja paljon tässä matkan varrella. Kameran toiselle huomioon. Joo. Joko semmoista ajattelee. Mä tulin vaan Mikkoa muuten jutusteleen tossa, niin Perketti pitää tulla tänne oikein sitten linssin eteen vielä katteleen, niin tää nyt menee vähän humpuukin puolelle. No joo, tämmöstä se maailmanmeno on, että aina tilaisuudesta otetaan vaaria jututetaan, kun tuttuja nähdään. Just. Sähän ajoit täällä monet kerrot täällä Pyynikillekin ja mitä sulle kaikkia sijoituksia täältä kerkeä? No tietysti monennäköisiä, mutta sanotaan 6-7-70 niinä vuosinahan mä täällä ajoin ja parhaat sijoitukset oli kolmannesta sijoituksesta sinne ykköseen, että sillä välillä niin kun sitten ne parhaat jutut tuli siinä. Mulla saattaa olla jopa sellainen valokuvakin, missä me ollaan samassa kuvassa tuo varikon mutkassa. Siinä sä otat varmaan mua kierroksella jo sillä kohtaa kiinni. Mä olin semmoilla 2,5 Yamahalla 3,5 luokassa kotokutosella. Ja tarvitsee liittää, jos tästä koosta tulee, niin liittää tämä kuva siihen koosteeseen. Joo, mutta Mikko on vähän nyt vaatimaton. Ei se kierroksella jäänyt millään. Että se vähän taitaa höpistä omia. No kyllähän vaan nyt tais näin käydä. Mutta niin tai näin kovaa ajettiin. Joo, ainakin yritystä on. Joo, sähköjään puuhaan. No kiitos. Työhommissa tietenkin eläkkeellä nyt jo tässä kohtaa, kun 75 alkaa olemaan lukemissa, mutta jos ajatellaan näistä meidän moottoriurheiluharrastuksista, niin mulla on ihan nykyajan ratapyörä, jolla mä ajan. Jos meidän reilun kerron porukka, jossa me harrastetaan road racingia ja ihan aktiivisesti koko kesä käytetään siihen ja sitten syksyllä vähän tuommoista kurapyörähommaa ja talvella kelkkailua ja tietenkin sitten lapset on siinä yrkissä mukana kanssa, niin niiden kanssa toukutaan yhteys toista. No, sä luotat tähän teoriaan, kun sä ajat pyörällä ja kurapyörällä, monttupyörällä, että luukatotauti, osteoporoosi, niin se hoituu tämmöisellä tärskyterapialla. Toivon mukaan joo, että se olisi tietysti toivottavaa, että näin se pelaa vielä. Vähän se antaisi olisi pikku peruskuntoa pitää yllä sitten, kun sitä hommaa tekee. Tuossa vaikka päivä. Joo, näinhän siis on lääketieteen teorioita on, että niin luukatotauti, juuri käveleminen ja tämmöinen, jossa tulee tärinää, niin se aiheuttaa, parantaa tilannetta. No niin kai ne väittää sillä tavalla joo. Huonoilla kalustolla ajaa, niin se jo tärisee se kalustokin, mutta ei vainaskaan, kyllä mä ajan ihan kunnon vehkeellä. Hampaat ei vaan tehdä puhua suussa, kun oikein tärisevä vehi on. No hammaslääkärit on sitten sitä varten, että sieltä hoituu se huoli. No ajatko sä täällä tänään? Ei, mulla ei oikein semmoista kalustoa itsellä, millä mä voisin täällä ajaa, mutta tietysti nimenomaan kiinnostaahan mua tää homma on muuten kaiken kaikkiaan ja sen takia näissä kaikissa tulee käyty niin Imatralla kuin täällä Pyynikillä ja joskushan Kuopiosta Imelaniemellä oli niitä muista hyvää, niin näitä on tullut aktiivisesti seurannut. Pelkästään. Joo, kuinka paljon sä tuolla maailmalla kiersikkää? Muistaakseni aika paljon, muistako ihan lukuja? No, sanotaan
86-9 lähdin ja 71 loppu Spa-Francorchampsissa loukkasin itteni ja tota, siihen kyllä se aktiivi TT-ura sitten jäi siinä kohtaa. Elikkä siinä mielessä se kaikki, mitä nyt onnistuin siinä saavuttaa, niin se oli oikeastaan aika hyvin lyhyelläkin ajalla, että tota, sitten päädyttiin työntekoon ja perheen perustamiseen ja tulihan siinä sitten kaikkia autokisoja ja muita sitten vielä päällä sen jälkeen. Joo, sitä just sanotaankin, että aika aikaa kutakin. Kyllä, joo. Näin on. Joo, ei tässä muuta, että kiitoksia. Kiitos paljon. Korhosen Pentti istuu siinä. Mitäpäs Pentille kuuluu nykyään? Kiitos, mitäs tässä? Päivä kerrallaan mennään ja vanhetaan. Joo, mulla on, kattelin tuossa kerran vanhoja valokuvia, mulla on semmonen valokuva löytyy, jossa sä tuut haalari päällä jollain kaksipuoli susukilla tuut meidän pihaan tuonne Kangasalle poikkeamaan ja siitä on kyllä aikaa julmetusti, kohta 50 vuotta. Joo, kyllä mä muistan, se täytyy olla vuotta 66 tai 67. Talvitie Eki lähti vielä ajelemaan meidän kanssa ja elävästi muistan ne Kangasalan mutkaiset tiet, kun ajeltiin. Kuinka tämä sun tää kilvan ajohomma, kuinka tämä niinku lähti liikkeelle? No sitä, tuossa nyt vähän niin kuin viitattiinkin jo, että maantiellä kun ajettiin maantievehkeelle ja silloin ei tainnut olla kattonopeusrajoituksia, niin sehän oli tota, valtaisa hyvä harjoittelurata meillä koko Suomi. Ajettiin ja Mannisen Taneemme ja oppi-isä sanoi, että kyllä se riittää, kun kisassa ajatte tuota vauhtia, mitä tielläkin, niin kyllä sieltä menestystä tulee. Ja enhän Ilja oli tota, sen puolisen vuotta minua vanhempi, niin tota, tai on, niin tota Ilkka kerkesi silloin talvella aloittaa jo kisahomma ja tietysti minä sitten, kun täytin iän, riittävän iän 16, niin pääsin sitten kesällä Husqvarnalla Kokkolan maarataa käytiin ajamassa ensiksi ja satuin voittamaan sen kisaa. En mä tietysti kellekään puhunut, että ei siinä ollut kuin 3 osanottajalta, mutta kuitenkin niin se kipinä oli sitten syttynyt jo, että siitä pikkuhiljalleen sitten jäärataa, maarataa ja TT:tä ja jonkinlaista menestystä tuli, niin tota, nousin sitten asfaltilla luokkaa ja tota, taisin jääratalla muutamia Suomen mestaruuksia saa ja maaratallakin jotakin menestystä, en muista ihan tarkkaan. Mutta se asfaltti rupesi tuntumaan mieluisimmalle ja tota, sitten keskityin pelkästään siihen. Siinä oli tietysti tarvitaan aina tuuria, että saa hyvän kaluston ja on oikeassa paikassa oikeisiin aikoihin. Ja että siellä kun saa sitten jonkunlaista tulosta aikaiseksi, niin sitten pystyy sinne kansainvälisille radoille menemään. Ja näin mulla kävi sitten ja siitähän muodostui sitten ammatti about 10 vuodeksi. Joo, sehän Heinahon Ilkan kanssa sä hallitsit yhdessä tuota, niin Suomen jääratoja ja maaratoja ja sehän oli ihan teidän hanskassa tämä touhu pitkälti ja ei siinä oikein muilla jako ollutkaan ja sitten tosiaan niin paljon niitä mestaruuksia sulle tuli ja Ilkalle ja sulle yhteensä sinne Konnevedelle. Joo, kyllähän tuota Konneveden moottorikerro tuossa juhli tasavuosia. Oliko se nyt viime vuonna, ei kun 16 täytettiin, meidän kerho on 66 perustettu, niin sinne tehtiin yhteenveto, niin meillä on kerholla yli 180 esimitalia ja muita PM ja EM ja MM ja tämmöistä, niin kyllä se pienelle kerholla melkoinen saavutus on. On se joo, se on, siinä on tosiaan niin kyllä saa toisenkin kerran rataa kiertää, että tuommoisen määrä mitalia tulee ja siihen aikaan sitä kierrettiin. Kaikki talvet ajettiin jääratoja joka viikonvaihde ja kaksi parhaana. Ja se oli sitä aikaa, että niin vastus oli aika kunnioitettava. Siellähän oli, no Saarisen Jarnohan mä en jääratalla nähnyt, että en säkään nähdä, mutta niin siellä Jarno ja Teuvo Länsivuori, niin jäällähän ne opetteli taitonsa. Mutta sitten kun asfaltille mentiin, niin sullehän oli juuri nämä kaverit tulppana aina, kun piti palkintopallille päästä. No joo, niin ja se oli. Ja tota, kyllähän Peska on vaikuttanut paljon minun uraan, että kun Pesosen Martti loukkaantui Belgiassa Francorchampsin ratalla, niin tota,
häneltä jäi sitten Arvitsonin vehkeet tuli Peskalta sitten mulle ja tuota, se oli iso onnenpotku minulle ja tietysti. Ja tuota, näin pääsin sillä sitten Peskan kalustolla etenemään ja tämmöistä. Tällä on ilmapaatti siellä tasavallassa, Suomen luokki suurempi ilma sitä. Joo. Nehän voi siirtää se sinne väliin. Jätitkö sä Jouni rouvan tuonne hotellille? Joo, tulolla hiljalle. No niin. Sillä sinne Elluun. Joo, niin. Sanoiko ne, mistä kohti se tullaan? Mitä? Sanoiko ne, mistä kohti se tullaan? Päivää. Nämä tärinät vaikuta. Näin on. Se on 3-7. Se on 3-7. Papereissa on 4-7, koska uusin osa määrää sen. Okei. Okay. Luokitus 3-7 määrää.
Ajonumero tällä